Tervetuloa seuraamaan Tuomas Vellänen RX:n ja Racing Team Saaren kisakisalta 22 videosarjaa. Tämä on sarjan kolmas osa, jossa mennään vihdoin viimein siihen meidän päätavoitteeseen, eli Rallycrossin SM-sarjaan. Hienoa, että olet mukana. Morjentäs! Morjentäs! Moro! Moi moi! No tois jääradat ja rallyäkset ajeltu, niin siirrytään Rallycrossin SM:ään. Ja sehän on se meidän pääsarja, mitä on ajettu ja ajetaan. Ja kaikki paukut on pistetty sinne, pistetty ja pistetään kaudella 22, kun tässä käydään läpi. Ensimmäinen kilpa ajettiin Jalasjärvellä Murtoharjun radalla. Ja mehän on tehty kaikki omat analyysit videon muodossa joka radasta. Eli rataesittely niin sanotusti. Niin, niissä on turhimmin paketti sitten jokaisesta kilpailupaikalta, mutta mitä mieltä kauden 22 kilpailukalenterista? No mä voisin sanoa, että mun mielestä vähän turhan syyspainotteinen. Ei tarvinnut tulla kuivalla kelillä ajalla osakilpailuita. Vettä en tiedä, olisiko muuten tämän saanut, mutta mitä lähemmäs syksyä mennään, niin sen varmempaa se vesisade on tietysti. Mm. Mitäs noin ratojen puolesta? Radat oli hyvät. Mitäs Ville? Kesä oli kiva. Syksyllä vähän märimpää. Maistuuko radat? Maistu radat pois. Jan. No joo, aika monipuolisia ratoja oli niin kuin sillä erilaisia keskenään, että ihan hyvät radat oli. No se mahdollisti nyt sitten, kun se oli tuonne loppukauden painotteinen, niin mahdollisti sen rallyväksen ajamisen ja siinä mielessä hyvä, mutta kyllä sen kalenteria katsomalla jo tietää, että märkää ja kylmää tulee olemaan. Kyllä, vettä tuli, mikä tulee selväksi niin, tässä. Niin. Mutta eipä sille mitään voitu. Tällain mentiin tänä vuonna. Okei, koronat sun muut on edelleen vaikutti vielä 22, niin eipä sille mitään maha. Niin, Jalasjärvellähän käytiin testaamassakin, oikein yön yli oltiin ja siellä myös tuli vähän vettä silloin. Voisiko niistä muutaman sanan kanssa todeta? Joo, siellähän oli sinä päivänä jo aikaisemmin kiinni ja rata oli sit siinä kunnossa. Ja sitten sinne tuli sitä vettä. Se oli niin tosi karmeaksi, niin kuin se on aina mennyt. Sitä tuli niin paljon ja lätäkköä oli musta muhjua. Sitä sitten ajettiin se ilta siinä, ei kun vai seuraava päivä, sunnuntai päivä aloitettiin sillä, että tampattiin sitä rataa sitten muidenkin kuskien avustuksella, että ajettiin noilla huoltoautoilla ja kuorma-autoilla, linja-autoilla sitä edestä kasin siellä ja saatiin sitten edes jonkunmoiseksi, se sitten rupesi tuulemaan, niin sitten siitä tuli taas sinne ajo kuntoinen kumminkin, että päästiin vetämään testit loppuun. Paikalla käytiin kuitenkin ja todettiin, että tällainen tämä rata on ja kyllä. Vähän koitettiin hakea sääntöjä. Vaikka tiedettiin, että niin kuin säätiedotuksista, että ei se ainakaan kuiva tuuleen, että lähdettiin nyt silti sinne ajelee testaan. Juurikin näin. Alright, hypätään kilpailun pariin sen kummemmitta puheitta. Niin, Kouvolan koitosten jälkeen Ville sai hyvin balsamia haavoihin niin sanotusti, kun alkuerissä kaksi lähtövoittoa kerran kolmas, eli alkuerepisteessä sitten 7. Eli tosi hyvin lähti liikkeelle. Joo. Kyllä. Ei lisättävää. Ei lisättävää. Hyvä. Tuomas puolestaan haki alkueristä niin sanotusti oman paikkaansa, eli pisteessä toinen, kuten on numerokiaatun kyljessä kakkonen, niin oliko se yllätys, pettymys, tavoite tai jotain? Sanotaanko, että se oli varmaan minimitavoite. Että. No, piti aloittaa heti jo niin kuin täysiä kovaa, niin toi on nyt se minimi sitten, mihin täytyy tyytyä. Ikävä kyllä, niin kakkos sielläkin oli pienen muotoinen semmoinen
mä oletin, että oltais menty kovempaa, mutta se vesikeli, niin se vesitti, sanotaanko vähän sitä meidän suoritusta. Niin, todettakoon no kuitenkin vielä, että alkuerähän ajettiin kuitenkin kuivalla. Ajettiinko? Eikö se ajettu? Okei. Okay. Mä muistin, että tuli koko päivä vettä. Ei. Kyllä sä oot finaaliin asti ottaa. Juu. Siinä oli muutenhan meni tosi hyvin, mutta sitten siinä oli vähän murretta. Eikö se ollutkin noin rantangun menemistä mukaan? Niin olikin eka lähtö, juu. Niin. Joo. Siihen nähdään se oli hyvä. Öljykortti hävisi. Niin jo. Vettäkin lensi ulos jossain kohtaa moottorista. Ja... ei se sit niin hyvin mennyt. Öljyäkin tuli ulos öljykorkista ja öljyllä tuli ulos jostain muualtakin. Öljylaudutin ratkaisi. Oikeastaan se kakkossia oli aika hyvä. Kaikki nämä huomioon ottaen. Eikö oltu alkuerä ykkösessä? Kaikki alkuerät yhteensä. Kaikki alkuerät yhteensä. Joo. Summataan ne tällä tiiviisti. Meni. Ja kaiken kukkuraksi se öljykorkkikin saatiin takaisin sitten, mikä on. Joo, kyllä siellä oli iso asia. Aktiivisia kuvaajia ollut paikalla. Joo. Kiitos heille vaan. Kyllä. Kiitos siitä heille menikin. Että. All right. Mennään eteenpäin ja todetaan, että Villen finaalipaikkaa saatiin sitten jännittää, kun semifinaalissa olit maalissa kolmas. Ja lähdön jälkeen kuultiin, että Simoselle, joka oli siis maalissa toinen sinun edellä, niin olisi saanut mustan lipun. Ja he teki siitä sitten vastalauseen. Eli tätä jännitettiin ja odotettiin, että mitä siinä käydään. Ja se ei sitten mennytkään läpi, niin olit sitten ensimmäisenä nousemassa finaaliin. Ja finaalissa olit mukana, niin eihän tällaista voi kirjoittaa, keksiä. Että mikä aika poikkeuksellinen tilanne, että mikä fiilis, muistatko? No hyvä fiilis siitä varmaan tuli, että finaaliin pääsee, mutta ehkä tietysti vähän toisen kannalta sitten semmoinen niin sanotusti ei niin voittaja fiilis, kun ei se ajamalla tullut. Mm. Mutta ihan hyvä, että päästiin. No näinhän se on. Sääntöjä. Niin. No juu, ne on kaikille samat, että totta kai. No, Tuomaksella puolestaan sitten se finaalin nousu oli selvääkin selvempi ylivoimainen voitto omasta semifinaalista. Että siellä ei mitään ihmeellistä ollut. Vähän aika muista. Saman tyylistä mitä Kouvolassa oli jo. Että se missä onnistutaan oikein hyvin. No, Jalasjärvellä kuten tapana on, niin ennen finaalia tuli sitten vähän vettä. Ja meillä autokorssiluokassa kun on se huono puoli, että kun ei ole sadekelin renkaita, niin vähän hankaloitettiin asioita, niin olisiko se kiva, jos meillä olisi sadekelirenkaat? Olisi. Ei. Se menee äkkiä romurallista tuolla renkaalla. Eikä se mun mielestä keltään pois. Että siellä saisi olla yksi sentti vesikelin pyörien kautta kohden vaikka. Mukavampi katsella ihmisten, kun se ei ole sellaista piruettia koko ajan. Se ei ole kauhean turvallistakaan sitten enää. Villellä tuskin on vastalausetta tähän. No ei, jokainkään. Siellä varmaan se sadekelirengas saisi olla. Itsellä tietysti ei ole niin paljon kokemusta siitä vesikelillä ajamisesta, kun ketään nyt ei vittu mennä reenaamaan vesikelillä. Mutta kauden mittaan sekin parani. No olisiko sitten oikein huonoja puolia, jos se sadekelirenkaat olisi sallittu ja ei siinä varmaan muuta kuin se kustannuspuoli, minkä takia tämä luokka on joskus laitettu, että se olisi niin kuin lisäkustannuksia, että se täytyy olla, taikka ei niitäkään tarvitse olla. Tai sitten, että saisi leikata vaikka rengasta. Niin, sekin olisi. Niin silloinhan saisi tehdä sitten se tistä vesikelin pyörä tai vetää vähän uraa auki. Niin. Niin se on niin siinä kohtaa sitten enää kauhean kuluerä kerran, jos sulla on vähän semmoisia jo ajettuja renkaita siellä, niin vetää uudet pinnat niin. Se olisi varmasti kustannustehokas ratkaisu kyllä. Niin, koska kuvio on nyt sellainen, että ei siitä vesi ainakaan karkuun on menossa, että kun se on umpi kuviolla, niin se jos nyt vetää päätyt auki niin sanotusti kuviosta, niin sehän nyt auttaisikin ihan ehdottomasti. Kyllä.
siinäkin jos sääntöä ajattelisi, että sitä muuttaa sillä tavalla, niin tarvitsisi olla ehkä yksi peliarengasta niin lisää olisi sarjasäännössä, että saisi olla. Mm. Mm. Paljon se muuten tällä hetkellä saa olla? 12. Se ei hirveän määrä ole. Ei. Riittävä. No niin. Mennään finaaliin. Ja siellä Villellä finaali sitten loppui vähän lyhyen. Ekassa kurvissa meni raidetanko poikki. Mitä? Ei. Vai oliko joku muu? Se oli ihan hartialukko. Hartialukko. No niin. Vedetään yli. Joo. Siinä jonkinnäköinen aivopiirre, hyvä startti ja kolmanneksi muistaakseni ja siitä sitten tottuneesti vaihteella jarruttaen pienempää sisään, niin tuli pari pirulettia. Se oli siinä sitten. Niin, sitten voisi sanoa, että vähän ehkä yriteltiin vielä ajaa siellä perällä, mutta moottoriin tuli niin sanotusti pieniä sivuääniä siellä. Ja mikä sitten todettiinkin vasta viikko ennen seuraavaa kisaa sitten paremmin. Mm. Mennään siihen myöhemmin, mutta jätit siis finaalin kesken. Oliko näin? Kyllä mä maaliin ajoin. Maalin asti? Joo. Sivuäänestä huolimatta? Joo. No niin, pikku riskellä. Niin. No, Tuomaksen finaalissa niin pääsit puolikierrostaimaan kärjessä, joka tietysti sai näyttää homma jo hyvältä, että no niin, nyt tulee se ensimmäinen SM-osakilpailun voitto. Mutta kun ei mennäkö neljä puolikierrosta jäljellä. Niin, niin. Sitten tultiin siellä Sora Vasuriin, niin kävi aika nopeasti selväksi, että ei riitä pito. Ei riitä pito. Ei voikka riittää, jos ajelee siellä ulkopuolella. Se oli ihan. Ja meillä oli, mä keskeytän nyt vähän tässä, mutta meillä oli kyllä sadekelin asetukset meni niin kuin ihan päin. Mm. Oli niin äärettömän liukas. Oli. Ei se ei ollut niin minkään valtakunnan sivupito, ei mitään. Ei. Ja toi, no, ajovirheeksi mä sen laskin, kun mä sen kerran sen päästään sen autonkin verran jo uralta sivulle, niin kun sinne on nyt jonkun verran ladattu sitten radan huoltotöissä sitä tavaraa, niin ei sieltä päässyt niin pois. Ja tikka sitten hyvällä vetopidolla oikealla ajolinjalla, niin meni ohi. Mm. Ei se. Se oli semmoista selviytymistä sitten vaan ja kieli keskellä suuta ajoa. Kun ei ole sivuttaisi pitoa minkäänlaista, niin tulos oli sitten semmoinen. No näinpä. Ja tikon lisäksi taas tulee liimatainenkin sitten joo, vielä joo. Ohittaja. Me taidettiin jopa koittaa rengaspainoa. Joo. Sehän siinä päin. Joo. Mm. Eipä sille mitään mahda. Ajettu mikä ajettu sekin. Se on ajettu, joo. Kyllä. Nyt on helppo sanoa sitten, että jotain olisi pitänyt tehdä eri tavalla. Rengaspaineet esimerkiksi. Niin. Mm. Voiko kameralle sanoa, että mitä tehtäisi rengaspaineen lisäksi? Laitettaisi oikeet. Niin. Parempi. Mm. Onko muuten tällaisissa kohdissa, kun nähdään, että rata muuttuu tai sääolosuhteet muuttuu, niin onko mekanoilla mikä vastuu ja valta sanoa, että hei, nyt muutetaan autoa. Että no voihan sitä ehdottaa, mutta kyllähän kuski sen sitten sanoo, mitä tehdään. Mm. Se on ainoa, ketä sen pystyy todentamaan siellä radalla sen asian. Niin, kuski sen on todennut siellä radalla, että mikä se, miltä se tuntuu se ajo milläkin olosuhteella. Niin mm. Siellä se tietysti sitten tulee se jonkinlainen info, mitä tehdä. Mm. Käydäänkö tällaisia keskusteluja vai onko se, että Tuomas sanoi, että näillä mennään. Käydään me keskustelua ja varsinkin Villeen kanssa niin. Puidaan paljon ja sitten kyllä niin kuin ja huoltomiehillä mekaanikoilla vaaditaan myös mielipiteitä ja sitten sieltä laskelmoidaan tai tehdään jotain päätöksiä ja perustelujen kanssa, niin mennään niille. Mm. Se on varmasti etu, kun on kaksi kuljettajaa. On ihan varmaan etu. Niin, pystytte keskenäänkin. Kyllä, joo. Ville käy Tomin kanssa. Vai käytkö samanlaista keskustelua? Käydään juu. Väitellään aika paljon, kumpi on oikeassa. Niin. Lähdön jälkeen sitten voi todeta, että kumpi oli. Niin. Ruksi seinä. Mm. No niin.
Tuomoksen finaali vielä palataan, käydään se loppuun asti, eli pystyt kuitenkin taistelemaan sitten itse kolmanneksi. Ja, eli tuli todistettua jälleen kerran, että yhtään ei voi löysäillä missään vaiheessa, kun parimmilla alkuperäpisteillä sitten kuitenkin SM-pisteissä oli toinen Kalaserven jälkeen. Että se on tämän lajin hienouskin, voisiko sanoa. Että on siitä sekin puoli juu tuosta pistelaskusta. Että pidettiin kumminkin parempi sijoitus SM:ssä kuin osakilpailussa. Teoriassa voit voittaa finaalin, mutta pisteissä voit olla ei kymppisakin ulkopuolella, mutta ei pohjalla. Joo, kyllä, just näin. No mitäs Jalaservistä muuta? Vettä tuli kuin aina ja ratahan siellä on hieno. Asfaltivarikkoja. Joo, kyllä puitteet on kunnossa ja hienosti ne oli porukkaa saanut penkalle. Siellä oli kyllä tosi paljon sitä. Nyt oli pikitiä perille asti. Joo, ja se antaa se katsomo sen mahdollisuuden, että siellä näkee ne kaikki päästä. Tosi hyvin. Kyllä. Tehty. On. Sinne vaan kehuja niille pojille. Joo. Jättötöille ja naisille. Niin, kaikille. No mitäs sitten loppuun niitä smurfeja, niin Jaanista aloitetaan. 8. Perustelut. Ei oo. Siis muuten tosi hyvä, mutta se sitten kuitenkin, vaikka se kolmos sijaisi, se päättyi semmosen pienoisen pettymyksiä. Joo. Muutenhan se oli. Se oli kiva kuitenkin. Mille? 7. Ihan omien ajovirheiden takia. Yllättää. No SM-kauden avauskilpailu oli kyllä mukava sinne niin kuin mennä ja kyllä niin kuin tällä jälkeenpäin ajateltuna niin tosi hyvät kisat oli, että mä sanon 8,5. Tuomas. Ilman sitä omaa kämmiä niin setupin suhteen ja ehkä se oli osa syy siihen ajovirheeseenkin, niin mä menen 8. Näillä mennään. Oletin, taikka suunnilleen ainakin, että olisi ollut mappia parempi. No lähtökohta tavoite oli ainakin oli kyllä korkealla. No kakkos sieltä. Mutta sinne torjunta sijä. Niin kyllä, tästä on hyvä lähteä jatkamaan sitten. Kyllä. Juurikin näin. Ok, kiitos. Kiitos. Siinä oli kauan odotettu ensimmäinen SM-kilpailu. Seuraavassa osassa ollaankin sitten Joensuussa Yle Myllyllä. Moro!